Tervetuloa Spider-Manin pariin. Minun nimeni on Rimpula. Olen tämän kulmakunnan kaunein kissa. Ja tässä jaksossa me tuhoamme maailman. Uskokaa pois vaan. No eikä tuhota, me olemme supersankareita. Woo! What a rush! Oh shit, tässä tuli minulle legendaarinen kohta. Pääsemmekö me tällä kertaa eteenpäin? Olen pitänyt nyt usean päivän tauon. Onko minun järkeni kunnossa? Sen näemme tässä jaksossa. Sillä minä olen Spider-Man. You gotta be kidding. Okay, recap. A couple of hundred feet under... Okei, joo, hienoa, tuli selväksi. Katsotaanpas. No okei, siitä tuli jo ensimmäinen osuma, mutta hei. Mitä väliä? Se on vain osuma. Hey! Hei hei! Put someone's eye out with that! No, sitten tuosta näin. Tällä lailla. Kattokaa, asia on kunnossa. Aho, ei, asia ei ole kunnossa. Anteeksi, tietokoneen hidastelee. Onneksi olemme nähneet jo tämän kohdan aiemmin, vai mitä? Joten hei, mitä väliä? Mitä sillä on väliä? Ei mitään. Otetaan vähän seittiä mukaan. Ah, hyvä. Tämä maistuu. Popsi! Ette muista tällaista mainosta, ette tiedä. Persikka ei oo totta. Ei se persikka ole totta. Ei. Ei se persikka aina voi olla totta, eihän. How far down are we? En kerro. Olemme hyvin kaukana alhaalla. Apua, mitä mä teen? Noniin, ajetapa nyt ihan iisisti tästä näin. Päivä. Minä en ole naurannut millekään. Minä en koskaan naura. Nauraminen on nuupeille. Apua! Ei! Tämä Spider-Man on ihan sekaisin. Sekaisin on tämä Spider-Man. Se oli lähellä. Melkein kuolimme. Oletteko te koskaan kuolleet elämänne aikana? Vasten tahtoanne. Hyvä, ei kannatakaan. Isäs. I'm already at full health. No anteeks. Anteeks. Yes, tällä lailla. Okei. Okay. Selvä homma. I'm getting a feeling somebody doesn't want me here. Hyppä. Uff. Okei. Okay. Pääsimme tänne. No, menee nyt. The heating bill for this place must be enormous. And I thought crime didn't pay. En mä tuota halua painaa. No painetaan ihan huviksi, vaikka emme tehdä sillä mitään. Tadaa! Lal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 a. Takanamme aukeaa ovi. Ovi, jonne me emme aio mennä. Koska eihän siinä olisi mitään järkeä. Hyvä, täällä on meille. Enkkaa, helttia, mikä ikinä se onkaan teille. Helaa vai? Minä en tykkää helaa. Helahoito on parempi sana kuin helaa. Ei! Okay, quit shooting the lasers. No niin, joo. Mm. Se oli kyllä lähellä. Harvinaisen lähellä. Ei saakin apua. Minua pelottaa. Missä mä oon? What the fuck? What the fuck is this shit? Tällä kertaa me selviämme. Ammo, hyvä, kiitos. Juokse. Mitä tää merkitsee? En luota tähän huoneeseen. Op. Luotetteko te tähän huoneeseen? Minä en. Ai, hyvä. Ai, no niin, me pääsimme eteenpäin. Tallennetaanko noin ehdottomasti? Näin olemme läpäisseet pelin. Mitäkö mieltä olen tästä pelistä? Tämähän oli oikein maukas. Päivä. Mitä? Mitä sinä näet? This must be where the fog is coming from. Who is behind all this? Eikä tää joku ihme sokkelu. Minä en muista mitä tää merkitsee. Moi, minä en ole... Ei, sä meet väärään suuntaan, Spideri. Hyvä, sinne. Lähetään karkkuun. Älkää ampuko minua! The old trusty spider yes. Armor. Olen tällainen teräs-spideri. Kun olin pienempi, niin minulla oli tämmönen lelu, joka oli niinku just tämmönen armoroitu Spider-Man. Se oli ihan mukava lelu, en tiedä mitä sille loppujen lopuksi tapahtui, kappa mä söin sen niinku muutkin lelut.
Tai sitten minä tuhosin sen. Oli semmonen, oli se Toy Storyn se ihme. Ihme tuhoaja poika. Aina jos minulla oli pikkuleluja, niin mä leikin maailman loppua. Pudottelin autoja, niin ei hautoja. Pudottelin kiviä autojen päälle. Spider-Man. I'm so happy to see you. Oi, sä oot kyllä kauniimpi maskin kanssa. Missä sun maski on? What's going on here? Niin. Mitä täällä tapahtuu? Your guess is as good as mine. The guys in the ambulance must have drugged me because the next thing I knew I woke up here. Ai niinkö? Gotta get me out of here. Muuten kiva, mutta sun naama on hirveä. How? Jopa mun naama on kauniimpi. Somehow shut down the power. I can escape. You got it, Cat. Hyvä on. Minä etsin sinulle maskin, niin et ole enää niin hirvittävän näköinen. Tehdään näin. Tässä on kytki. I bet these security controls will unlock some of these doors. Onks täälläkin kytkin? Ei ole. Eihän tää kissa nainen, eikö siis musta kissa, minä pelastan sinut. Bingo. If I read this right, this panel controls the exhaust ports. If I can jam the exhaust ports without stopping the flow of fog, it'll be like a banana in a tailpipe. That ought to blow the power too. Mistä bananasta sinä selität? Mä ymmärrän mitä sä puhut, mutta hei, tehdään näin. Täydellistä. Oho. Spudri pistää rantaliksi. Right, not enough pressure. Hieno homma. Hetkinen, pääseekö tästä läpi? Ai tästä pääsee. Onks täällä kytkintä? Ei? Okei. Okay. Moi kaikki symbiootit sun muut kaverit. Olette varmasti hyvin iloisia tästä tapahtumasta, ettekö olekin? Kun Spideri pistää ranttaliksi. Tuonne ei päästä, että mä muutenkin exitti. On kyllä paljon turvallisempi olo heti, kun meillä on tämmöinen armori päällä. Aina. Siinä seuraava. Oho. Almost. This sucker is ready to blow. Ready to blow. Oletko sinä ready to blowaamaan? Hyvä katsoja, oletteko te koskaan blowanneet? Hieno homma. En minäkään. Mene nyt sinne. Hyvä homma. Homma. Tuonne ei päästä. Päivä. Nyt mennään kohti B:tä. Päivä. Mihin sä oot menossa? Anteeksi, menisin tästä jos sopii. Noin. Viimeinen on suljettu. Ja nyt maailma räjähtää. Ja näin tämä ihme paikka tuhoutuu. Jotain tapahtuu. Ja yes, nainen on vapaa. Spider, whatever you did, it worked. Kyllä. Saanko minä nyt sen suukon? What else is a Spider-Man for? You go and get some help, Cat. I'll find out who's behind all this. You got it. I'll be back. I'll be back. Joo, kyllä, niinhän se on. Oh, sehän meni ihan hyvin, kun emme haskanneet aikaa symbiootteihin, eikä meidän tarvinnut haskata niihin aikaa. Nehän on vain viattomia pikkuelukoita. Ei niihin tarvi haskata aikaa. Ei niitä saa satuttaa. On heilläkin tunteet vai mitä? Eikö ole? Onpas. Älä väitä vasta. Dr. Octavius. Listen, whoever you are, no one can control the symbiotes. No one! Ei kukaan. I need not control the symbiotes, Spider-Man. Doc Ock? Carnage, minun lempipahikseni. Humanity needs the skills that my technology will give them. Symbiosis is the only way. I should have known a reformed Doc Ock was too good to be true. A perfect world order. Those who cannot share my vision will be crushed by it. When? Speaking of crushed, huh? It's showtime, huh? Freaks.
I smell bad, symbiote, and it ain't me! Bring it on! Bring it on! At last. Let us end this, Spider-Man. Yeah. No äänet muistut Venom vastaa Carnage, no äänet muistutti ihan nykyajan Transformer-peleistä Starscreamia ja Venomia. Venom vastaan Starscream. Yes, this shield is drawing power from his, but I still need to draw more power. Eli mitä mun täytyy tehdä? Oh shit, ei ole hyvä tämmönen. Whatever you are trying is useless, Spider-Man. Eikä ole. Lisäs oli useless, kun sua teki. Älä nyt viiti olla tommonen. It's working. One more should do it. That's it! Time to pay the Piper, Ock. Ei! Mitä? Nyt jo. Eihän me ehditty tehdä mitään. Joo. I'm already at full health. Stop it! En ikinä lopeta. Minä teen kaikkeni, jotta voin pelastaa maailman hirvittäviltä kaakeleilta. Oletteko te koskaan pelastaneet maailmaa kaakeleilta? Saakeli, kun sattu mun väkivaltainen kaveri, kun sä aina lyöt mua. Minä välillä vaikka itteä pyllylle tai jotain. Ei väärä suunta, Saakeli Spideri. Nyt se lyö meitä. Okei. Okay. It can't be. Ei, meillä meni armorit. Oh shit. Itse asiassa, jos meillä nyt menee armorit ja kun me kuollaan. Jos me kuollaan, niin meillä ei ole armoreita enää seuraavalla kerralla. Niin meillä ainakin kävi silloin joskus, kun me oltiin Sakliin Venomissa jumissa joskus kauan sitten. Joten se on semmonen ikävä juttu. Onneksi täällä löytyy näitä enkkatavaroita ihan mukavasti. Lopeta tuo oikeesti toi Sakliin huoraaminen. Lopeta! Älä naura. Nauraminen on minusta aika ilkeä. Okay. Älä nyt viitti, idiotti! Tämä ohjattavuus on niin mukavan hauskaa, kun tämä ei sakkeli mene yhtään mihinkään, mihin minä haluaisin tämän menevän. No ei teppä nyt niitä sun... No älä nyt! Mitä? Jätkä! Haista paska! Kuolisit nyt sakkeli läski! Turpaki! No ole hiljaa! Turpakiin. Sinä et saa keli maailmaa itsellesi, saa sua minun maailman. Et sinä minun osu. Voit yrittää kaikkesi, mutta et voi ikinä voittaa, koska minä olen Spideri. Minä uskon ystävyyteen, rakkauteen, uskoon ja toivoon ja kakkauteen. Kukaan ei voi voittaa minua. Kukaan ei sano ei Spider-Manille. Kuka se tyttö oikein luulee olevansa? Lopeta! Se oli paska. Tohtori, sinä oot läski. Tohtori läski palveluksessanne. No ei tää nyt niin haastavaa oo kyllä tosin tämä. Mä kyllä kovasti valitan ja kiroan ja kaikkia hauskaa, mutta ei tää se oo oikeesti haastavaa tai mitä. No miksi sä... Haastavinta tässä on se, että tää Spider-Man on ihan sekas. Voisitko nyt oikeesti... Tuonne! Kiitos. No, menee sinne sen luossaakin. Ei. No voi. Persikka, sinä meni taas tilaisuus, kun Spider-Man on oikeasti ihan kännissä. Spider-Man on kännissä. Alkoholi ei ole hyvästä, vaan onko? Minun mielestä ei. Minä en tykkää alkoholista. Tykkäätkö sinä alkoholista? Miksi sä tykkäät alkoholista? Minä en tykkää. Spider-Mankään ei tykkää. Ei ole hyvä mennä supersankarihommiin, jos oot humalassa. Eh. Onko se hyvä? Ai se on hyvä. Ai silloin on parhaimmillaan, okei. Okay. Kiitos kun kerroit. Pitääpä pitää mielessä. Hopla.
Vielä yksi. Siis joo, tosiaan, siis tämä ei ole haastavaa, mutta kun tiedättehän te minut. Kyllähän te minut tiedätte. Ettekö tiedä? Ette tienneet minua. Saakkeli tulee nyt vaan turppaa. Kuole! No ei ollut haastava verrattuna aikaisempiin bossfighteihin. Tai ehkä minä olen vain kehittynyt. Ei, kyllä tämä oli liian helppo. Ainakin tämä oli helpompi kuin toi Mysteerio. Oli helpompi, kyllä. Jo vain. Oho. Oho, nonni. Senkin Eddie Guerrero. Mitä sinä oikein sanot? Oh! Aivan joo. Tämä hämisvaisto ei tehoa noihin symbiootteihin. Muutenhan... Okei, mennä tätä. En tiiä. Kerro sinä minulle. Pakoon, koska mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Moi. Älä nyt viiti liioitella. Entäs mä menen tänne? Okei, ei ole hyvä. Oi, älä nyt viiti. Hei, nouse ylös, Spideri! Mitä täällä tapahtuu? Sikö tää juoksee taas päin seiniä? Ei hyvänä aika, mitä perseen... Anteeksi, paskaa, tämä saa... Joo. Turpakiin. Okei, nyt katsotaan mitä tässä oikeesti pitää. Ympäri juokseminen ei selvästikään auta. Heti kun minä voin liikkua, niin minä alan moskella esettiä joka suun. Katso. Joo. Siis mitä? Okei, sillä ei lähde enkkaan. Hetkinen. No, anna mun nyt testata asioita. Älä tuu tänne, sakeli. Mikä sinä oot? No, mitä helvetin persettä? Mitä helvettiä? Kyllä tämä tästä, kunhan mä tajuan mitä tässä pitää tehdä ja kunhan tämä Spider-Man osaisi liikkua niin kuin mä haluan, niin kyllä tämä tästä. Joo, Sonic Bubble. Joo. Eli mä veikkaan, että sut pitää saada tonne... Okei, joo. Oi, saakeli. Mä veikkaan, että sut toi Carnage täytyy siis vetää seitillä tonne kuplan sisään. Tällä lailla. Mit? Joko se on ohi? Mitä helvettiä? Nyt mä kuolen itse. Mä en uskalla tehdä mitä. Mitä sä tulet sitä yli? Et sinä voi yli tulla siitä. Tule tänne! Ei! Vitsikö tää Spider-Man ampuu väärään suuntaan? Turpa kiinni. That's a son. Älä vedä sua itseäspä. Mä muistan, että tässä voi vetää sitä niin silleen niinku sivulle, mutta se saattaa olla kyllä Spider-Man 2, jossa voi vetää sitä sivulle. Spider-Man 2:sta minä teen pelisarjan jonain kauniina päivänä sitten, kun olen tämän joskus päässyt läpi. Mitä helvettiä tois osunut minun? Nyt tämä on kyllä tämmönen jumitusjuttu. That's a son. No anna mun tulla tästä, saakeli läski.
No seppä paikallas. No more bugs. Tää on ihan... No, voisitko mennä? Tuo tänne! Nyt kyllä... Ei ärsytä. Tuo tänne! Persikka! Miten mä saisin sinä silloin vedettyä tonne? Eihän tässä ole mitään tilaisuutta. No voi hyvä ne aika. Ei, nyt mä tiiän. Nyt mä tiiän, mitä mä voin tehdä. Joo. Mene nyt helvettiin sitä sakelin tohtoria. Kun sakelin tohtori. What makes you think you can? Whoa! Siis, mitä persisettä, kun tässä ei voi tähdätä, sokeli. Tämä pelattavuus on ihan persistä. Mä ymmärrän, että tämä on varmaan ensimmäinen Spider-Man-peli, joka oli tämmönen kolmiulotteinen, mutta silti tämä on ihan sakeli persisestä tämä. Okei, pysy paikallasi hetki. No, tehdään näin. Noin. No ei tuo auta yhtä. Nyt se saakeli joutui sinne. No nyt mä oon ite täällä kesken. Ei, mitä sä teet? Turpa kiinni. Carnage! Sä et oo mun lempihahmo, jos sä kiusaat mua. No vittu mieti. Tuo tänne! Tarvitsen enkkaa. Mun pitäis samaan aikaan tappaa toi ja samaan aikaan mun pitäis... No niin, nyt mä ite kuolen tänne. Lopeta! Perkele! Siis mitä helvetin paskaa, saatana, helvetti! Mä muutun ite kohta sakeli joksikin persikan venomiksi täällä. Helja! Helja! Väärä suunta! Siis joo, ei tässä, ei voi silleen, että mä vetäisin sen mukaan. Ja sit mä heittäisinkin sen sivulle. Ei voi tehdä niin, joten tämä on mahdoton. Olen pahoillani, tätä ei vaan voi läpäistä. Kattokaa, nyt sieltä tulee noita saklin paskoja. Nyt se hyppää tänne, joo. Joo, en yhtä. Kyllä en yhtä ekspetannu tuota sakelia. Pysyppä paikallas. No. Nice try! Ei tätä pysty, persikka. Perkele. Vihaan sua. Vihaan sinua, Carnage. Minä vihaan sinua. Sinä et oo enää mun lempihahmo. Sä oot nyt mun vihatun hahmo. Olet minun vihatun hahmoni. Vihatun. Joo, turpakki. Nonni. Perkele. No se ylös läski. Siis tää on mahdotonta, kun tuo sakeli paska Spider-Man köyhän perse. No en yhtään ekspeetannut tätäkään paskaa. Kuuma. Kuumahan tässä tulee. Turpa kiinni. Joo. No voi hyvänen aika. Älä tuu tänne. No niin, nyt vetästään sinut. No niin, ja eikö me saadaan paskaa niska. Missä välissä mu- No mitä sä tuut tänne? Pidä taukoa välillä. Ja me kuolemme.
Me kuolemme tänne. Tänne sieltä saakeli. Sä kuolet minun kanssani. Hyvä on, minä rakekuittaa lopullisesti tämä elämän. Hiljaa, Cicero. Cicero, turpa kiinni. Ole hiljaa, Cicero. Heti se hyppää tänne, kun mä oon jo vetää sen tänne keskelle seitillä. Et hyppää tänne! Et oikein ymmärrä ilmeisesti, Carnage, että millä tavalla mun... Siis tässä on vaan yksi tapa, miten mä voin voittaa sut ja sinä et ymmärrä sitä, saakeli. Nyt saakeli, tuu tänne! Ei! Perkele. No niin, ja väärä suunta. Ja nyt tulee tänne, ja ei onnistu. Hienoa. Olen niin iloinen, kun tämä pelattavuus on niin täydellisesti tehty. Hyvät naiset ja herrat, me olemme jumissa tässä. Koska tää, siis mä en ymmärrä, miten mun pitäisi tää mukaan voittaa. Siis katsoa koko tää, jätkä tulee perästä. Ja olen tässä nyt jonkin aikaa jumittanut ja... Joo. Tuon verran mä onnistun siltä saamaan välillä enkä. Yleensä mä kuolen, niin ettei mä saa siltä mitään pois. Tää liikuttavuus on edelleenkin perseestä. Perki. Mitä persikkaa? Voisikko? No. Joo, se oli siinä sitten. Turpa kiinni. No minäpä kuolen. Kiitos kun katsoitte tämän jakson. Minä enää ikinä pelaa tätä peliä, mutta ehkä minä jonain päivänä vielä pelaan, mutta näillä näkyviin minä enää ikinä pelaa tätä, mutta ehkä sitten kun tulee vähän viileämmät oltavat, niin ehkä minä sitten pelaan tätä peliä. Ja joo, se oli semmonen. Elämä on helppoa. Heipä tähän muuta voi sanoa. Kiitos ja hyvästä.